Resident Evil-ongelma. Hospitaalissa on yksi avain. Keypad. Birthday of my daughters. Relocation, no. Okay, like, thank you.
hissikuulussa se oli se Sormsaat, joka on tänne kuule unlock-työllä. Tää varmaan pitää soittaakin. Lisää. Hetken, jääkö sinne lisää sitä uusia? Se olisi tullut vielä enemmän. Ai, mulla voi olla 12 vaan laukausta kerrallaan. Grinderi. Oiku kiva. Vetäänkö meat grinderiin? Kyllä vien ensiks nää esineet pois. Asetoonia vaan päälle. Lovers tarotkortti. Tai jotain sinne päin.
eiköhän tuota tarvii. Reunification. Ha. Kiertoratatykkejä. Hän ei kaikki ei kannattaisi ottaa mukaan. Viimeinen olisi niinku Y. I. A. E. O. S tai N. A, E, O.
Ei oo, noinen timpetä tietysti. Ei. Täältä löytyy ihmisten tietoja, tai näiden replikoiden siis. Tämä. Butcher. Ito Butcher. Kuusi viimeistä numeroa. Sama päivä. 560524. No niin, meillä on koodi. Suurestaan tätä radioa. Väärä tajus. Thank you.
signaali. Sekin oli pienenmuotoisen säädön takana. Eli... Magpie. Hospital room. Butterflies. Selvitetty ja meillä on koodi periaatteessa ulos täältä. Erinomaista. Mitäs kaikkia tarotkortteja meillä on? Pahus. Se yksi pitää vielä hakea tuolta. Tää on vähän, että kummasta käytävästä sitä vittiin mennä. Hypsistä. Kappale yksisuuntaisia reittejä tässä pelissä. No. Story key ja Star.
Niinpä. Tästä pääsee. Päästin tähän. Iskuus 0524. Iskuus 0524. Miten? Plus 0524. Kirjoitin sen väärin. Taskulamppuakaan ei ole mukana. Jaha. Jaha. Se ei löytänyt siskoaan, niin... Tuo varmaan tarvitaan jotain. Mietinkin, että tätä tarvii. Toi näytti siltä, että pystyisi ottamaan. Mä kokeilin viimeksi ottaa kiinni, mutta en saanut.
Siinähän on parkoodi. Sitten takaisin alakerta ja kylläpäs tässä tulee aika paljon edestakaisin juoksemista. Arvasin. Leaving. Bioresonant. Eli vähän niinku ajatusten lukija. Amazing Lane Death. Nää on aika varmat. Kuudestoista Vinetia. Storm Range in Sky. Skyscraperin Vinetia. Vittu eteli torni. Rotfront. Moonstarkore. Burning Eye. Sun. 19. Spanian Sun. Okei, se meni äsken väärinpäin vaan. Mikä mättää? No niin, eli tästähän nyt näkyy sitten se järjestys. Täytyy tehdä muistiinpanoja vanhaan tyyliin.
Hetkinen. Last seal has been. Okei. Okay. Lähteä kotiin. Viimeinen sinetti rikottu. Jänskää. Ariannen tiedot. Tää vanhemmat. End. Aha. Hyvin nimetty taso. Olisi ollut hyvä tässä vaiheessa. Kaikki ihmiset on kuollut. Smoke corruption of reality. Red Dream. Strength Gate, hole in the ground. You must turn back, there's nothing for you here. Final warning, Adleri uhoaa. Se ei ole kyllä mikään mukava tyyppi. Falcon Memory. Ah, tää oli uneksia.
torsopyssyllä.
en autoinjektori on onneksi. Sanoo, mutta kai se jotain haukkuu. Nyt näkyy huonommin noita palloja. Todella huonosti. Tämä on ensimmäinen yritys, että... Missä taistelee kyllä... Vaikka sillä on keihäätä päässä. Seen missing. Okei. Kiitos. Ai se löysi rakkaansa. Joo, elikkä... Selfish monster. Ouch. Tää sai nyt siinä puhkosta silmään. Muusta taas muutetaan todellisuutta. Thank you.
yrittää muuttaa historiaa, että ne ei... Aa, toinkin vähän auki jo. Se avautuu. Katsotaan miten käy. Tää välttämättä siltikään on onnellinen loppu. Murhatehtävä. Joka tapauksessa. Go home. Ah, siellä se on kylmä unes. Vaanko sittenkään? Remember our promise. I can't do it. Niin joo, ton pitäis armomurha tehdä. Ei tää välttämättä ole millään tavalla mikään näistä lopuista onnellinen. Okei. Okay. Joutuu tekemään se. Okei, nyt tämä taisi olla se oikea loppu sitten. Näitäkin on ilmeisesti useampia loppuja, että mä en tiedä, oliko tämä onnellisin loppu, mitä on saatavilla. Täytyy selvittää. Ihan hyvä kauhupeli. Paljon edistakas juoksentelua. Ja tosiaan, niin kuin
mielenkiintoinen tyyli ja tarina oli äärimmäisen sekava. Täytyy pureksia jonkin aikaa sitä. Mutta valitettavasti muutamassa kohtaa oli niin kuin, nimenomaan näissä putsele-tilanteissa. Putselet oli sellaisia, että ne saattoi niin kuin se skriptaus vaan hajota, mikä oli tosi, tosi ikävä juttu. Niin siinä mielessä niin, harmillinen, mutta että kyllä ne on ilmeisesti nyt vähän päivittänytkin tätä näin, ja ihmiset valittaa, kun vaaskuus esimerkiksi, että voi olla mukana. Että minkä ne sitten keksii ikään tuohon. Mutta kuitenkin oikein hyvä peli. Ei hirveän pitkä tosiaan, mutta edestakaisin juoksentelua ja jumittamista tietysti. Joutsenlampi. Kaikki pelit, jossa on joutsenlampit kappaleen, niin on äärimmäisen traagisia ilmeisesti. Mutta joo, tykkäsin kyllä.